Nyt mennään syysloman viimeistä päivää ja huomenna on paluu arkeen. Tässä on vielä sopivasti aikaa sulatella jääkaappia ja lämmittää vähän leiviuunia. No, jääkaappia ei tarvitse oikeastaan sulatella. Se on ihan ok. Tämä pakastelokero alkaa olla melkoisessa jääkerroksessa. Ohjeessa sanottiin, että tämä olisi hyvä sulattaa siinä vaiheessa, kun tämä jäätä on täällä 3-5 milliä. No, sanotaanko, että sitä on nyt reilu 3-5 milliä. Joten on aika se sulattaa. Ja nyt on hyvä aika, koska ulkosalla on pikkupakkanen, ihan asteen verran, ehkä pari astetta. Niin sisällön on voinut viedä sinne ulos. Ja nyt vaan virtajohto irti ja sulatellaan kaappi. Sitten kun se on sula, niin jäähdytellään takaisin ja voi tuoda ne kamat sieltä ulkoa sitten takaisin tänne. Myös tuonne jääkaappiin. Ei muuta kuin sulattelemaan. Noin, jätetään ovet auki. Sitten kun se on sulannut, niin kuivatellaan sitä vähän ja täytyy sitten vähän putsata sitä. Ja sitten takaisin jäähtymään. Jääkaappi pakastinlokero yhdistelmä alkaa olla aika sula. Vajaa tunti meni suurin piirtein aikaa, kun se tuossa suli. Eli aika nopeasti se suli. Irtonaisia jääkappaleita sitten otin pois tuosta. Sitä voisi vieläkin nopeuttaa sillä tavalla, että laittaisi tänne jonkun astian, jos on lämmintä tai kuumaa vettä. Tai ei ollut siihen tarvetta. Se suli kyllä tosi nopeasti. Täytyy vielä antaa sen tuossa vähän aikaa olla ja sitten kuivailla ja imuroida ja puhdistaa. Muutenkin. Ja sitten takaisin jäähtymään. Kävin tuossa välissä kaupassakin. Ruokaa täytyy saada tälle päivään. Tuolla on mulla taustalla jo riisit kypsenemässä, riisikeittimessä. Ja sitten kanaa tulee siihen kaveriksi. Ohut filee leike. Pehmeä pippurinen. Tästä sitten tulee ruokaa. Ei sitä varmaan sen enempää. Katsotaan sitten. Ehkä saa sen valmiiksi, että miltä se ateria näyttää. Tämä alkaa olla hyvällä mallilla. Niin sellainen homma tietysti, että miten tämä sitten liittyy noihin energiajuttuihin, niin jääkaappia ja pakastintahan kannattaisi sulatella silloin tällöin, koska se vie vähemmän virtaa, kun se on sula. Mitä enemmän tänne kertyy jäätä, huuretta, niin sitä enemmän se vie virtaa. Niin nytpä ei vie sitten niin paljon, säästyy siinäkin vähäsen. Jääkaappi pakastinlokeroyhdistelmä on sulatettu, kuivatettu, imuroitu, puhdistettu. Nyt laitan sen takaisin jäähtymään ja siinä menee varmaan jokunen tunti ja sitten kamat sinne takaisin. Taustalla vielä kanat vähän porisee pannulla. Minä alan kohta syömään. Siinäpä olisi tämänkertainen ateria. Ei muuta kuin syömään. Ja sitten vielä leiviuunin lämmittely, että saa hyvät lämmöt tähän iltaan. Nyt on syöty hyvää ruoka. Nyt vielä lämmittelen tätä leiviuunia, niin saadaan illaksi semmoinen kiva lämpö tänne kämppään ja yöksi myös. Mulla on tuo ilmalämpöpumppu, joka tuolla puhisee seinällä. Täällä on ollut pikkupakkasta, yöpakkasen, nytkin on pikkupakkasta. Pyynti ilmalämpöpumpussa on 23 astetta, eli tarkoittaa sitä, että siihen on asetettu, että se lämmittäisi 23 asteeseen tämän huoneen lämpötilan. Täällä on tasaisesti sellainen 21 astetta noin. Hyvin on pysynyt näillä keleillä vielä. Eli se, mitä sille on asennettu pyyniksi, se 23, niin ihan sitä ei ole ainakaan mittarin mukaan, mutta ehkä se tuossa ilmalämpöpumpun lähistöllä on sen verran, varmaan onkin. Mutta sitten täällä vähän kauempana on se 21 astetta, eli ihan mukava lämpötila. Saa nähdä, miten sitten kun tulee kovemmat pakkaset, niin täytyy testailla edelleen. Nyt tähän leiviuuniin vähän lämpöä, niin tulee lisälämpöä ja ei tarvitse ilmalämpöpumpun kanssa sitten niin kovasti pöhistä.
Siitäpä se lämpiää. Pari kolme pesällistä kun polttelee, niin kyllä lämmittää pitkään.